Mä tein sitä sitten bonesettia huvi, vaan fituta tuosta laivan ja nopeesti. Tää on vitun... Tää on vitun PogChamp. Kuule tää... Bonesetti on Pogers. Vittu tällä on kunnon armorit. Mikä on pisin hai niinku koskaan nähty? Jos ei lasketa esihistoriallisia sharkkeja. Ei niin. No, ei me vittu koskaan sitä voi tietää. Et tarvi ikinä arvaa mitä helvettiä tän Bone Sharkin niinku koko Bone kehon kolmio ability tekee. Sä spinnaat sen lai hullusti ja vittu tuhoat alukset huolelle. Niin. Sä vittu niinku spinnaat kun sä panet kolmio. Tai niinku kun sä panet kolmio ja sitten niinku käytän se L2 niinku se dashki. Niin sä spinnaat vittu aluksia päin ja tuhoat ne. Täällä mä niinku pompin maalla. Ihan kun mitä ei tapahtuis ja... Miks täällä on hylkkeitä täällä? Vittu, tiiäksä, mä yritän täällä mennä näissä matalissa vesissä. Vittu kun mä niinku, menen heti pinnalle kun vähänkin yritän syödä jotain. Ja miks täällä on Great White Sharkkeja 2? 3 täällä vitun laitureilla. Tää onkin tässä pelissä oikeesti latina. Asetetaan pakko. Mä haluan aina kaikki noi bonusarko-osat. Tää on vitu siisti. Ja mitä mulla? Mulla ei oo headiä. Joo, mä uskon sen saa tarinasta.
Mulla on niinku body charm finish niinku kaikki level vitosella. Kun nää tarvitsee sitä krystallia vaan. Ja sitä tulee niin paljon. Mun damage reduction on iso tällä. No niin! Vaikka toi damage reduction on 3 setissä. Ei kertonu 2. Aikana. 3 setissä vaan 3 damage reduction. Nää abilit on kyllä niin iso. Ramming damage 100%. Joo, troffissa oli troffi, että tapa kaikki apeksi. Joo, tais olla kun tapa kaikki apeksi. Predatorit ja tämmöset. Eli se on ihan selvästi minä. Tiedätkö, että meidän hahmot on niitä? Ei nää on mitään apeksi-predatoreja, kun meidän hahmot on niitä apeksi-predatoreja. Mikä eläin se on? Mä just osin 25 levusen Great White. Niin, mutta niinku... Joo, mutta kun tää bone... Ei, toi oli niinku semmonen hunted. Niillä on vähän enemmän HP:tä tälleen. Toi kuoli niin nopeasti. Toi kuoli niin tuun nopeasti. Niin. Mä voin vaan tekee enää kun tehtäviä. Kuukata Great White. Päivä. Iten kyllä menis huimaa sieltä heitä tämmönen aion siellä. Joo, mä menisin sanoa hei. Niin. Sanomaan hei. Mikä eläin? Yes. Mikä eläinlaji? Kuinka paljon damagea he tekee suu? Miksi sä vaan väistänyt? Mä en tii... En oo päässyt niin pitkälle vielä. Ehkä sitten, joo. Mun mä sain kun tehtäisikin Lapex. Mut mä en tiedä mikä se on. Mikä se on? Aa! Onks toi Great White High? Varmaan.
Same. Niin. Kun on niin iso itse. Vittu. Eikö edes onnistu? Nää ihmiset ei kuole siihen, vaikka mä hypin niitten päällä. Kyllä nää uskois, että kuolis. Mä sain Shadow Tail Evolutioni. Nice. Fog. Kohta voi käyttää kaikkia. Näin saattaa olla vähän vaikein bossi. Yes. My boy has kyrpä in his mind. Miten mä sain ton? Yes. Miten mun pitäis päästä tästä yli? Oh! Vihdoinkin vittu. Vedi niin haluatko sä tätä race speedrunia? Ehkä jossain vaiheessa. En mä usko, että sä pääset läpi. En usko. Nyt ei jaksa.